Joo, tervetuloa taas. Täällä on kyllä matsi alkanut ja ollaan hyökkäjä jälleen, okei. Ja hei, matsi alusta taas vähän jälkeen, kun ollaan taas vajalla taas. Nyt on huono tilanne se, että tässä varmaan tulee tappeja kyllä kovin paljon. Tämä on nyt täällä jääspämmiä täysin tämä mappi nyt. Niin kun näet, sitä tulee ensimmäinen räjää. Mennäpä nyt tänne. Okei, se oli äijä, ei ollut valmiina. Olis kiva väittää nyt lokkeri sille, että ei saa paljon porukkaa. Eikä räjähtetä. Ainakaan näin paljon jotain spämmiä. Joo, ei täällä oo ketään, ne ei spiikkaa tuolta. Pitäis mennä sinne käytännössä ulos. Se olisi nyt järkevin paikka. Täällä näkyy äijä, mutta tulee myös kukaan paskaan iskaan samalla. Oho, haha, kaks tappia vasta nuin ja naajanut. Onpa kyllä aika jees. Pitäis puskee. Ei, mitä vittua se, mikä se oli? Piti kimmottaa sinne toiselle puolelle, niin kimmottiin tuohon naamaan se granaati. Nyt pitäis mennä. Ihan suojaa menkää, ei vitsi. Pitäis tuohon niinku puskee tuohon puolelle, sillä on monta äijää. Joo. Tai sit päästä liikkaa, en uskalla ite kyllä mennä enää. Mä olisin äsken mennä, mä sanon tapettua sää sitä takkaa ekaan. Joo, tää katsotaan paskaa niskaan liikkaa. Meillä on nyt P kiinni onneksi. Miks on äijät tuolla niinku makkaa maassa? Ne ei siinä kun minä ammun. Eli ne oikeesti maassa. Nuuni, se oli heikko kyllä. Oho, kiitos asistia kaks. Tuli sinkon päälle sitten ihanasti. Petin tänne sinko. Nyt olisi kiva mennä tänne oikeesti ylös sinne, ulos ja ylös sinne kallion päälle nappaan tänne sivulle niitä kylkkejä. Arvo, jaksinko juosta? Ei niin jaksa juosta sinne nyt. Mä oon laiska mies. Tule kupipodi äijä kämppii tulla perällä. Ei ollut tuo kupipodi, mutta sain niinku melkein sen hengiltä onneksi. Jos sä kahtoin, tässä on kaksi äijää plus tuossa kulmalla ehkä kolme. Nyt tässä on taas tämmönen niinku efekti, että kukaan ei uskalla puskea. Vaikka se ei oikeesti oo monta äijää, kun mä otsin näin kuolemaa kamerasta. Noin, nyt pitäis oikeesti... Nyt pitäis ihan just mennä. No niin, tylsää jos ite joutukin, sä kuolit sinne, kukaan ei tule auttamaan, se on niin perseestä. No menkää nyt! Joo, ei voi mitään, se on toinen kämppi. Mä just jään ainoaksi uhriksi sinne. Tässä on haltuun hyvää ja omaa reviivaa. Mä tässä autan heti, että mä saan hiiliä. Kyllä nyt tulee granaattia paljon muuten oikeesti. Eestä nyt tarkempi haluaa tappaa. Mä täällä nää oikeesti mittaa ampuu. Mä oisin monta ilmasta uhria tossa ollut äskenkin. No saatiin hyvää. Nyt on se minun särsyttävin kohta seuraava, mihin aina sama pitää aina päättyy sitten. Se ihan kauhea kohta. Menkääpä nyt eestä. Eestä? Ei, sitä on savut perä. Nyt ollaan kulmalla kulman 10 jätkä sen tynnyrin takana. Nyt pitää vaan odottaa rauhassa. Tässä kulmallakin äijä tossa.
Okei, ne hävisi nopeasti pois. Miten mä oon suplessunut vaikka mua ammutaan? No tässä on hetki. Katon, tuleeko tää monta äijää. Tule ketään. Onko mennä tuota toista kautta sitten? On aika haastaa tällekin näköjään. Eestä. Täältä tulee äijät kyllä kenkkiin. Tässä melkein ulkoon mennyt. Aha, kuolee sitten tuon pylvän taakse. Aika niinku reilu. Mitä haluaisin siihen niinku maahan makkaamaan, kun mä tietysti mä oon heikossa asemassa siinä kohtaa, kun mä sain äijä heti nähnyt alussa. Nas, joo, insta-heduusia ei voinut mitään. Paska tuuri. Ja me onneksi revivät tässä tosi hyvin. Tiimi on niinku ajan tasalla. Pitäis täältä puskee. Tämä on se paikka nyt, mistä mennään. Täältä. Oho, lakas. Hieno. Ulkoa tänne kylkeen. Mä jään tähän ylös hetkeksi. Tää pitäis melkein tuonne taakse kiertää. Tuli tuollakin jo äijä. Voi persee. Tuo pitää saa hengeltä tosi puu. Se on tosi tärkeetä tossa tappaa tuo. Onneksi on Matti nyt tänne tajua tehdä jotain. Hyvä. Tosi hyvä. Nyt tänne. Tästä voi saa tosi paljon tappaa. Se on hyvä tuuri. Okei, selvä. Ja permii taas tänne. Miksi se menee samaan paikkaan? Se tapettiin tonne äsken. Se tapettiin taas. No tuntiin, kun pelät ei ole pelissä ollenkaan, vaikka mitä tekis. Enepäin mun paketa pois. Tämä on riskallut maassa, mutta mä oon tosi eeppinen, jos se tulee kohan tuosta. Ei kyllä tai tuleeko nyt alaa kynnissä. Tän puskee tonne. Se onko hyvä idea puskea tuohon savujen keskelle. Mä palaan kai tuohon pommiin, vai mihin minä palaan? Nyt kuoli tuohon saatana, laitettiin putki palaamaan, ei voi mitään. Ei olisi tullut tappoja kovin paljon tähän. Nyt saatiin muuten toinenkin pommi, mutta meidän squadi on täällä ulkona kaikki. Tuo on huono homma tämä. Eestä nyt. Mä varmaan, miksi omat tulee tuohon mun eteen aina. Hyvä. Mä oon aika helposti saatiin kyllä tämän peissi nyt. Ja tiimi jotenkin, et ei oo ajan tasalla ollenkaan. Eestä. Miten mä täällä takanakin on äijä tätä kyleessä näin paljon? Ulkona on tuolla äijä tuolla. Nyt pitää sitten täältä puskee. Uskaltaako uskaltaa? No ei. Tässä on yhtä osumaa ees. En niinku tiedä miten, mutta en tulee väittää vastaan. Onko aika paljon ristuliin tällä kyllä. Savu vähän nyt haittaa ampumista. Mä en yhtään tiedä missä ne on. Niin täältä oli kyllä puskee tuosta toista kertaa. No niin. Aha, se ei kuollut. Hyvä.
No. Näin. Kiitos. Hieno granaatti vielä sieltä kaupan päälle. Okei, hyvä. On saanut revivää koko ajan, jos mä kuolen tai muu. Heti on niinku revivet valmiina. Mä pitäis oikeesti taas ulkoon mennä. Tämä on huono paikka täältä mennä. No, se on kämppärit valmiina. Heti, mitä itto? Mitä mä tullaan ylhäällä? Mä kuulin alas, vaan herää ylhäältä. Joo. En tiedä mitä kävi. Niitä ei kyllä päästä mihinkään tuosta. Täällä on sitä ulkoa meillä. Mä ikinä vaan malta mennä aina kiertää sitä, kun mä olen löydössä keskellä valmiina. No, pipori kämppi, mennäänpä ulkoa. Mä nyt kierretään kaukaa. Otetaan nyt niinku rauhassa tämä homma. Vaikka ulkonakin on se ahassa käytävä sitä puskee, mutta... varmaan järkevimmistä tää kautta oikeesti mennyt. Koska jos me saadaan tuo peitosta kiinni... me puskettaan se ahas paikka. Niistä meillä aukii kylki niille. Niiden kylki aukii täysi. Mä nyt katson tältä... no, muutama aihe. Näin. Ja lumisokeekin on tällä kaikkea lisäksi. No joo, vähän liikaa. Näin lähinnä tarvitsi tuolta kaukaa tuo autosnipperi, mikä mä oon pommitti koko ajan. Taas tää kaukana räiskii, kuulit, tuo niinku ruoska ääni koko ajan. No eihän niinku näe, että mä ihan suppeksi, mä voin niinku tähätä ollenkaan. Oliks meni yks tonne piiloon. Tästä tämmönen avustaa ammustamaan omaa tiimiä. Kyllä meillä on koko paikka halus, kun mä tänne pääsin. Sinne vähän nappi pois ja räiskittää. Lojuut ränniin sinne. Ei oo ketään, niitä ne pääsi. Sille niin helposti murtuukaan tuo puolustus yhtäkkiä. Tulee kyllä tätä kylkkeä. Siellä on tällä porukkaa. Tulee vampu kylkeä koko ajan tiimiä. Kannattaa tulla onneksi tänne. Mä pusken taas ulkoa, jos me päästään tästä. Mä kannattaa mennä ulkokautta. Tulee vaan vähän vaikea kyllä mennä. No mennään. Omatkin tullaan. Mennä. Hyvä. Voi olla vaikea tästä puskesta antaa autosipuja kämppimässä. Täällä on joku pommipaikka valmiina auki meille. Justiinko, miksi ampui minut ainoana kaikista? Näittekö? Minä olin ainut, kun ammuttiin pois. Revive tulee onneksi. Tämä on tosi hyvä tiimi jo. Mutta se matsa kyllä aika monta kertaa kuollut. Ei ollut mikään paras massi kyllä tämä. Tiedätkö, että täältä voi päätetä pommin tyhmät? Joo, no, suppressi on aika vahva. Juu. No. Ei näe niinkö tältä mitään, se on huono puoli.
mennään täältä sitten. No, juu. Kävipä huono tuuri tuossa. Tosi huono tuuri. Joka se on ilmanen tupla, mutta se ei ollutkaan ilmanen tupla. Ja, joo. Se on vähän ihkeetä tämä nyt pelaaminen kyllä. Nyt siinä on viimeinen kutin jää koen piippun tässä. Tämmöstä peruspelailua kyllä. Tulee vaan ampatusta välistä. No just, mä oon kyllä granaatin heitossa aika kovaa. Niin kuin näette, ihan eeppinen. Mä en nyt jaksa tätä puskea kyleistä. Niin, nyt se on klearattu. Nyt pitäis niinku mennä taas käytännössä ulkoa, ketä jää sinne taakse. On se kiva vähän apuja saa tänne. Ajatellaan omaa johon. Se on karttaa kahtoa. Nyt haetaan saakelin syvää flänkki tältä. Miten spaff, niin pitäis täältä mennä. Näin tuolla äijän kyllä. Se on vielä tuo pipodia, jos ei ollut pipodia oliks käytössä. Vai pitää meillä on pommi kiinni. Teillä on P-llä on äijä nytten jo. Aha, miten mä kuulin noin helposti granaattiin? Tää on ollenkaan liikkunut, kun mä tietysti tämän kuolin, mutta näköjään se kuoli sitten siihen. Minun oma tiimini, kun olen spaflissa. Tässä on tapahtu äsken. No nyt ne purkkaa kaikki pommit täällä. Tulee joku kylkeä ei. Tulee kaksi äijää, okei. Okay. Mä muistan omaa tuolla kuollut, että pakko nyt tuli joku kylkkeen. Mitäs on tapahtunut hiirelle? Mun hiire ei toimi oikeesti nyt. Oliko mun hiiren tässä paska vitun lakipukiin? Tätä mä mun liian hittaasti itee. Lämpytin niinku liian nopeesti. Joo, se oli siinä. No joo, se oli sellainen. Sellainen länkytys oli. Tälleen sanotaanko näin, että 3,5/5. Statsit on tosi kovaat. Kuolimme tosi vähän, kun sun revivät ja vaikka oikeesti 6 kertaa, niin kuin näitte. Tapoissa kyllä jäi vähän jälkeen, en ollut kyllä oikeesti parhaimmillani yhtään. Mutta joo, kiitoksia kaikille. Tämä oli tämmöinen lyhyt video. Jos nyt pidetään vähän lyhyempänä videot, niin ei tule liian pitkiä. Niitä tulee niitä tunnin videoita. Tämä on ärsyttävää ladata YouTubea, kun menee joko päivä. Mutta kiitoksia ja hei hei!